Niin, se on Raatukainen terve, ja tänään meillä nopeassa testissä Worms Rumble-peli julkaistiin ihan tässä tällä viikolla, ja toinen matsi meikällä menossa. Ja siis sanomattakin selvää, että aika kujalla ollaan, mutta ihan tuota niin hauskalle tää on vaikuttanut. Miten tää toimii tää ase? Tällä. Check, check. Come on, kun tekee elämää, paitsi että nyt! Noi, vielä kerran. Ota siitä, eihän se osu. Miten se ei mukaan osu? Onks tässä enää panoksia edes? Tänne kuuli joku, otetaan toi, mikä tää on? Ja sulla on tommonen suoja. You fucker. Osuuko se siihen? Osuu. Oo, oh, älä ammu mun noisella haalikolla. Nohoho, ei sieltä, kun otat vähän. Come on. Oh shit, nyt ei oo panoksia enää. Joo, Wormsia pelattiin junnuna ja nyt Wormsi päässy. Jokunen 10 vuotta meni, niin Wormsistakin saatiin tämmönen Battle Royale-versio. Tässähän on siis myös Battle Royale-moodi, mutta sitä ei suositella pelattavaksi ennen level 5. Ehkä tää on ihan hyvä aloittaa tästä perus deathmatchista. Tai siis vähän jyvälin näistä kontrolleista ja miten mikäkin toimii. Ui, tuo olisi hyvä ase, mutta sillä on 5. Ota se. Oh shit. Elää kehtä. Hyppäsinkö suoraan siihen ohjukseen? Kuoli se. Ja sit kuulin minäkin. Aika hektistä ja suhteellisen hauska oloista meininki. Lieroha oli silloin kans tosi junnuna, kun pelattiin. Tää on semmonen Liero 3.0. Nykyajan trendeille sopivalla temmolla. On kyllä kovaa. Ah, haulikko! Oi, jos sieltä tuli jostain venttiilistä. Air Dutchista. Niska. Hyppiminen on vähän mielenkiintoista. Two kills. Siitä otettiin kyllä kermat päälle. Tuolla ei voi kyllä pärjätä. Vai voiko? Osu. Come on. Mikä tämä on? Sinkohan se. Silläkin oli sinko. That's nice. No am. Tämä on onneksi hyvä ase, paitsi että tuo pääsi tuonne selkään tykittelee. Tää on pikku kiertoreitti tosta ja entäs sinko uudestaan. Elää kehtaa. Ammu sen! Huhhuh. Se yksi meni hiilaamaan jonnekin. Tuleppa tänne. Ei oo todellista. Jumala, Sveider on kuuentana. Tää on mennyt heti paremmin joku sekaamme. Taittiin olla... Oltiin me 16 joukossa kuitenkin. 1000 damage! Come on. Ui, granaatti. Tää kun muistis vielä käy. Tänne kun menee, niin muut ei ehkä näe, mutta jos mä pääsen tänne tällä tavalla, jes! No. There is everybody. Mihinkö tää... En mä tämmösillä lähde. Täällä alhaalla on joku. Ui, se granaatti meni vähän niinku... Elää kehtaa! Noin, thanks. Mikä sulla on siinä? Banaanipommi. Come on! Oho, heitinkö itteni sille? No niin, heitin kyllä tuotakin. Ihme, ettei noita sattunut enempää vielä tähän mennessä.
Olisin tainnuttanut granaatteja vielä hirveesti heitellä. Tuossa ehkä nähtiin syy miksi. Olikohan meillä ja oli pateja ja hiilinkiä. Ja kahdesta suunnasta, niin päin. Olisi pitänyt vetää vaan karkkuun, mutta jäi ahneena tuohon keräilemään tuo. Tarkoilla shoteilla voisi pärjätäkin, mutta ai hitto, pikkusen liian kovat. Pikkusen liian kovat orgiat oli siellä. Näinkään ei tämmöisenä aloittelevana matosena oikein pysynyt mukaan. Tosta mennään ja otetaan. Paitsi että se meni tänne piiloon, nyt se odottaa täällä jossain arvassa. Se ei auta, se ei auta. Se ei tainnut kyllä hiffata, että mäkään oli siellä valmiina ottaa. Sen ei paljon tarvinnut ampua, että mäkin lähden saatiin. Takaisin multaan. Oh, what is this? Nyt oli aikamoinen omistus kyllä tuo. Ja sit toppupanokset, et oo tosissas. Fucker, fucker, et mene karkuun, no menetän sinä. Se ei sinua pelasta tänään. Tai mitä tappoja. Uhu, oho, sieltä tuleekin raketista. Alle minuutti aikaa. Mitä tekee Raatokainen? Raatokainen näköjään jotain kikkailla ja taittaa niskansa kohta. Siinä olisi helpot ollut tarjolla, noin. 30 seconds. Healingia tässä on just. Siihen sopivasti apajille viimeistelee molemmat. Ei ollutkaan siellä. Menikö tänne? Ai se meni tänne. Jees. Oho, älä ota sitä. Mites meille kävi? Kävikö meille hyvin? Jumaan speederon päästiin toiseksi. 18 tappoa. Päällä 20. Hei, ei huonommin. Se oli kuitenkin meidän toinen peli. Tämä on hauska. Katsellaanhan tätä lisää myöhemmin. Kiitos tästä. Moro.